Joo, ja aihe on tänään paras kaupunki. Okei. Kuinka monta kaupunkia Suomessa on? Kuka tietää? Kuinka monta kaupunkia Suomessa on? Arvaa. Joo, mä tiedän, mutta en koskaan laske. Joo, arvaa, arvaa. Arvaa. Guess, arvaa. Kuinka monta? 50? Mä luulen, että 2? 8 tai 9. Kaupunkia? Ei. 8, ei. Ja Helsinki, Tampere, Jyväskylä. Joo, entä koko Suomessa? Joo, Pori. Pori ja Oulu ja Rovaniemi ja Oulu. Okei. Okay. Joo. Okay. Joo. Ja Lappeenranta, eikö? Eli 107. Koko Suomessa, eikö? 107, kyllä. 107, kyllä. Joo. 107 kaupunkia, kyllä. Nyt, vuonna 2022. Joo. Joo. Ei 8, ei 9. 107, kyllä. Okei. Hei, mikä on Suomen vanhin kaupunki? Turku. Turku, kyllä, kyllä, aivan oikein. Turku. Entä mikä on Suomen toiseksi vanhin kaupunki? Eli Turku, vanhin. Ja Tampere. Sitten... Tampere. Ei se ole, ei se, se on Porvo. Porvo. Porvo toinen, Turku. Turku, vanhin. Jo, joo, ensimmäinen. Kyllä. Ensimmäinen, joo. Vanha kaupunki. Joo, vanhin. Kyllä, the oldest. Sanoi, vanhin. Vanhin, joo. Mm-hmm. Ja sitten Porvo, toiseksi vanhin kaupunki. Oh, toiseksi, oh, sanoi toiseksi. Toiseksi, joo. Toiseksi, kyllä. Porvo. Okay. Porvo, toiseksi vanhin. Vanhin kaupunki Suomessa. Joo, toiseksi vanhin kaupunki Suomessa, kyllä. Toiseksi. Lempi, ootko sä käynyt Porvoossa? Porvoossa, joo, usein joo, mä käyn. Mä käyn koko Suomessa. Okei, okay. Olen käynyt koko Suomessa. Joo. Entä Turussa? Joo. Joo, Turussa, Porvoossa, okei. Okay. Joo. Mitä Suomen kaupunkia sä tiedät, Lempi? Sano mitä? Vaikka 5. Joo. Mä tiedän ensimmäinen Turkuun ja Helsinki ja kyllä. Vaasa. Vaasa, Jyväskylä, Oulu. Joo. Kyllä, ja, Oulu, Jyväskylä. Joo, Oulu ja Hämpe, Pori. Esimerkiksi, kyllä, Tampere. Joo. Mutta mä pidän, minä, joo, mä pidän. Joo, Savonlinna. Joo, tosi kauniin. Joo, mistä minä pidän? Mistä? Savon? Minä pidän Savonlinnasta. Hyvä, kyllä. Joo. Pidän opiskelen, joo, mä odotan peruskoulun, joo, hieno. Ei, kun sä puhut tosi hyvin, anteeksi, että minä vain yritän auttaa sua. Kiitos, joo. Joo, nyt, sano Suomen kaupunki, joka alkaa F-kirjaimella, F. Jos mä kirjoitan tänne esimerkiksi F. F-kirjaimella. Kuka tietää? Alkaa, eli esimerkiksi
tämä alkaa H-kirjaimella, tämä Lahti alkaa L-kirjaimella ja nyt F. F, en koskaan kuulunut. F. Mitä F? Filipina. Ei. Forssa. Joo, Forssa, joo, kyllä. Forssa. Forssa, joo. Joo. Se on Forssa, kyllä. Joo, Forssa. Forssa, joo. Joo, 70 kilometriä pääsee sinne. Joo, joo. Mä en ole käynyt koskaan, mutta se on pieni, Suomen... Pieni kaupunki. Okei, okei. Entä sitten H-kirjaimella? Oh, Helsinki. Helsinki. Tai? Hanko. Hanko. Joo, Hanko, joo. Joo. Hanko esimerkiksi. Hanko. Joo. Okei. Okay. Entä sitten I-kirjaimella, joka alkaa I? I-kirjaimella. Inari. Inari. Inari on... Onko se kunta? On. Esimerkiksi Imatra on kaupunki. Imatra. Imatra. Tai sitten, hetkinen, Iisalmi. Mä kävin ehkä 3 kuukautta sitten siellä. Iisalmi on kaupunki. Iisalmi. Imatra, Imatra ja Inari on, onko se kunta, hetkinen, tarkistan, se ei ole kaupunki. Se on kunta, kansina, kunta Suomessa. Joo. Kyllä, okei. Vielä pelataan vähän. Entä K-kirjaimella? K. Alkaa K-kirjaimella. Kuopio. Kuopio, Brent, kyllä. Kuopio, aika iso kaupunki. Joo. Kirti. Sori? Kirti. Itä-Suomeen. Kitee. Onko Kitee? Joo, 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 joo. Se on Pohjois-Karjalassa, joo. Kitee, kyllä. Joo, Kitee, joo, kyllä. Kitee. Ja minä asun, kuka tietää, missä? En mä tiedä. Okei, okay. Kimi. Kimi. Kimi, joo. Missä se on, Kimi? Kimi. Kimi on Lapissa. Lapissa. Lapland. Lapland. Minkälainen nyt Lapissa nyt? No. Tosi vähän lunta. Aha. Elikkä lumi kyllä sulaa ja on aika lämmintä, 8 astetta. 8 astetta? Lämmintä, joo. Jo. Ei ole paha keli. Tässä on 15 astetta. Jo. 15 astetta. Itä-Suomessa, okei. Okay. Kyllä, kyllä. No vielä yksi vaikka. Mikä olisi kirjain vaikka? P. No ei, P, Porvo. Ei. Odota, mikä olisi? S-kirjaimella. Se, joka alkaa S-kirjaimella. Sano, Suomen kaupunki, joka alkaa S-kirjaimella. Seijonia. Savon. Seinäjoki. Seinäjoki, kyllä. Seinäjoki. Savon. Savonlinna. Savonlinna. Joo. Ja tässä listassa, kato. S. Sa. Turku. Tässä listassa. Salo. Salo esimerkiksi. Joo. Salo. Raisa, opettaja.
Raisa on kotoisen Salosta. Joo. Okei, hyvä. Kiitos. No niin, nyt jatketaan pieni hetki. Joo. Missä sä olet käynyt? Brent, haluatko sä puhua? Missä sä olet käynyt? Minä en ole käynyt Suomessa. Aha. Joo. Minä en ole koskaan käynyt Suomessa. Missä sä asut? Minä asun Ohiossa, USA:ssa. Ohiossa, USA:ssa. USA:ssa siellä. Joo, pohjois. Eli Yhdysvalloissa sä asut, joo. Pohjoisessa siellä. Miksi opiskelet suomen kieltä? Minulla oli kirje kaveri monta vuotta sitten ja minä ihailen Suomen maa ja nyt minä voin oppia, koska minä vanha ja minulla on aika. Joo. No Suomessa, oletko 70 vuotta? Oletko 70 vuotta? Minä olen 62. Okei, ei ole vanha sitten. Joo. Suomessa et ole vanha. Joo, olet keski-ikäinen. Keski-ikäinen. Pitämällä, että keski, mitä lähellä vanhaa. Okei, mutta et ole vanha. Vanha, kun on 70 tai 80, 90. Joo, nyt et ole. Yeah. Joo, kyllä. Keski on ehkä 45. Ei, tämä on nuori. mä oon 40. Nuori. Joo, okei. Okay. Sä oot oikeassa kyllä, mutta et ole vanha. Joo, okei. Okay. Elikkä sinä et ole koskaan käynyt Suomessa. Joo. Milloin tulet tänne? Brent, milloin sä tulet tänne Suomeen? Milloin? When will you come? Toivon, että minä tulen ehkä tämä kesä, mutta kyllä. Mahdollista seuraavaksi kesä. Joo, joo. Ehkä tulen tänä kesänä, kyllä, eli tuleva kesä, tuleva, joka tulee. No, voit sanoa tänä. Tänä kesä, mutta mahdollista seuraavaksi kesä. Ensi sitten, joo, ensi. Ensi kesänä, joo. Ensi kesänä. Ehkä tulen tänä kesänä tai sitten ensi kesänä, joo. Kyllä. Tämä kesä ei ole alkanut vielä, mutta kohta. Se on tulossa. It is coming. Ja kohtaan se on, soon. Se on tulossa. Mitä?
But mutta ja coronavirus ja ongelma on kyllä korona, mutta kuitenkin nyt on parempi tilanne, better situation, I think. Joo. Mä luulen, että on parempi tilanne nyt tämä koronatilanne. Okei, kyllä. Tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos. Hyvä. Kiitos sulle. Marta? Hello. Moi. Oletko Marta? Aha. Tervetuloa. Missä sä olet käynyt? Missä Suomen kaupungeissa sä olet käynyt? Minä olen Helsingissä. Joo. And that's all. Okei. Okay. Asutko siellä? Ei. Helsingissä. Missä sä asut? Venäjältä. Ai jaa, sä asut Venäjällä. Joo. Asutko Venäjällä? Kyllä. Pietarissa. Okei, okay, joo. Asun Pietarissa. Se on tosi kaunis kaupunki. Kiitos. Venäjän kaupunki. Joo, mä kävin siellä ehkä 6 kertaa. Asun Pietarissa. Joo. Olen käynyt Helsingissä. Joo. Onko hyvä kaupunki Helsinki? Joo. Millainen kaupunki se on? Millainen? Onko kaunis? Joo, kaunis ja rauhallinen. Kyllä. Onko pieni? Ei. Ei. Eli riittävän iso, onko? Excuse me. Enough big. Riittävän iso. Mutta Pietari on isompi. Joo. Bigger. Joo. Pietari on isompi kuin Helsinki, mutta Helsinki on riittävän iso. Enough big. Yes? Mm-hmm. Yes. Iso, kaunis, rauhallinen. Kyllä. Rauhallinen. Ja koko Suomi, koko maa on rauhallinen. Yeah. Ja turvallinen. Safety. Mm-hmm. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Milloin sä tulet tänne, Marta? Oi. Nyt olet Venäjällä. Ja. En tiedä. Minä haluaisin opiskella Suomessa. Opiskella Suomessa, joo. Lääkäriksi, insinööriksi? Insinööri. Okei, joo. Haluan opiskella. Suomessa. Joo, insinööriksi. Kyllä. Insinööriksi. Joo. No, tervetuloa. Toivottavasti pääset opiskelemaan. Joo. Kiitos. Kiitos sulle. Ja Ipara. Onko Ipara? Eiku Marta, kiitos paljon sulle. Mä haluaisin ehkä kysyä, vaikka Lempi, oletko täällä? Joo, kyllä. Mä... Joo. Kerropa, missä sä olet käynyt? Viime vuonna mä olin käytin Helsingissä. Eli viime ja, vuonna olin. Voiko sanoa käytin? Kävin. Joo, kävin. Kävin, okei. Okay. Joo, kävin. Joo, kävin Helsingissä. Okei.
Helsinkissä. Kyllä. Ja kaksi viikon, sitten mä kävin Tampereella. Tampereella. Okei. Okay. Miksi Tampereella? Koska siellä on mä suotin Thai ravintola. Sä kävit syömässä. Joo, koska mä tykkään ruoka turista. Okei. Okay. Okei. Okay. Missä sä asut, Lempi? Nyt mä asun Olipäässä. Tiedätkö? Mikä? Onko en? Miten se kirjoitetaan? Sano. Okei, mä sanoin Turussa parempi. Turussa, okei. Okay. Onko pitkä matka Turusta Tampereelle? Turussa Tampereen ainakin 70 kilometriä. 70, okei. Okay. Eli jos autolla mennä ehkä, noin tunnin, yhden tunnin matka kestää, jos autolla. Kestää kaksi tuntia ainakin. Okei, okei. No niin. Eli kävin Tampereella. Joo. Kävin Tampereella. Tai oliko taimaalainen ravintola? Vai? Joo, taimalaisista. Taimalaisessa ravintolassa. Syömässä. Joo, siellä on hyvä ruoka. Joo, tulista ruoka. Spicy. Tulista. Ei ole mietoa ruoka. Hyvä. Joo. Oliko hyvä ruoka? Oli. Joo, kyllä, kiitos. Hyvä. Mä tykkään kiinalaisesta ruoasta, taimalaisesta. Elikkä aasialainen ruoka on tosi hyvä minusta, kyllä. Onko Lapissa? Onko Lapissa? On täällä Kemissä, kyllä. Taimalaisesta. Taimaalainen ja kiinalainen. Kyllä, kaksi. Kaksi ravintola. Tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa tänne syömään. Kiitoksia. No niin, hyvä. Seuraava. Katsotaan, mikä kysymys. Mihin sä haluat mennä? Esimerkiksi Marta haluaa opiskella insinööriksi Suomessa. Nusrat, mihin haluat mennä? Helsingissä. Marta, okei. Okay. Joo. Haluan mennä. Mihin? Marta, kato. Look, please. Joo, mihin? Helsingissä. Joo. Do you see? Näetkö tämän? Kato. Helsin. Mihin? Where to? Joo. Helsinkiin. Kyllä. Haluan mennä Helsinkiin. Joo. Kyllä. Haluan mennä Helsinkiin opiskelemaan. Joo. Opiskelemaan. Hyvä. Entä Nusrat? Kiitos, Marta. Ei Nusrat. Ei puhu. Tern? Haluatko puhua? Tern will. Moikka. Moikka. Joo, mihin sä haluat mennä? Haluan mennä Espooseen. Espooseen, miksi? Haluan katsoa teatteri ja museo. Okei, okay. Koska haluan käydä. Koska
haluan käydä. Käydä teatterissa Joo. ja museossa. Okei, käydä teatterissa ja museossa. Missä sä asut? Suomessa ja Yläviiskassa. Yläviiska. Joo. Se on jossain Oulun lähellä. Oulu. Joo. Ja kuinka monta kilometriä Oulusta? 200. Ai 200, okei. Okay. Se on yli viieska. Ei, joo. Yksi sata, okei, okay. Oulusta yli Vieskan. Joo. Asun yli Vieskassa. Joo, yli Vieskassa. Joo. Kyllä, okei. Okay. Onko se pieni vai iso kaupunki? Pieni kaupunki. Pieni. Mä en ole käynyt koskaan. Mä Oulussa kävin, sitten Kalajoki. Joo. Kalajoella mä olin, mutta ei Ylivieskassa ei. En ole koskaan. Okei. Okay. Mm. Eli missä sä olet käynyt täällä? Missä Suomen kaupungissa sä kävit? Tern? Kerropa. Joo. Missä Ylivieska? Ei. Missä Suomen kaupungeissa sä olet käynyt? Esimerkiksi Oulussa, Tampereella, Turussa. Koska haluan käydä. Ei. No. Puhutko englantia? Joo. English? Yes. In what cities have you been here in Finland? I mean. Do you understand my English? No, you don't understand. Okay. Missä olet käynyt? Missä olet käynyt? Okei. Okei. Joo. Olen Helsinkiin. Joo. Helsingissä. Rovaniemi. Rovaniemellä. Rovaniemellä. Hyvä. Turkuun. Turussa. Hyvä. Tampereella, eiks vaan? Ei. Tampereella. Oletko käynyt Tampereella? Have you been? Ei. Okei. Okay. Joo. No niin. Eli vain 3. Joo. Helsinki, Rovaniemi, Turku. Joo, muistan Lampinrannassa. Lampinrannalla. Se on vähän vaikea, kyllä se on Lappeen ranta, eli Lappeen rannassa. Joo. Lappeen rannassa. Joo. Mä haluan käydä. Mä haluan mennä sinne, mutta en ole käynyt koskaan. Lappeen rannassa. Joo. Onko se iso vai pieni tämä Lappeen ranta? Pieni. Pieni, okei. Okay. Mä haluan, siellä on kylpylä. Kylpylä. Joo. Mä haluan käydä siellä kylpylässä. Kyllä. Mutta nyt mulla on pieni vauva. Joo. Kiitoksia. Kiitos. No niin. Hyvä. Seuraava hetki, pieni. Joo. Mikä on paras kaupunki Suomessa ja miksi? Lempi? Joo, kyllä. Mikä on paras kaupunki Suomessa? Luulen, että paras kaupunki mulla on Helsingissä. Joo, paras kaupunki, paras Suomen. Paras Suomen kaupunki. Joo, Helsingissä. On Helsinki. Joo. On Helsinki. Kyllä. Miksi?
En mä tiedä, mutta... Hyvä, miten, hyvin sanottu. It's good. You. How to say, well said or... Joo, hyvin sanottu. En mä tiedä. Emma. Tosi hyvin sanottu. Joo. En mä tiedä. Semmoinen. Joo, jo, mutta... Hyvä tuntuu, kun mä kävin siellä. Okei. Mutta mulla on esimerkiksi, mulla on aina hyvä fiilis. Joo. Mulla on aina hyvä fiilis. Kun... Anteeksi opettaja. Yes. Mulla on onkolima, kun sanoi verbia. En. Mä usein miten, kun mä sanoin, ei käytä verbia. En ymmärrä nyt. Verbi, joo, verbi. Esimerkiksi mulla on. On verbi, mutta kun mä sanoin, niin mä ei käytä verbi. Se on onkolimia minulle. Aha. Joo, mä udohdan sanoen. I have. Mulla on. Joo, minulla on. Joo, sen takia. Joo. Ymmärrän, mutta mä, kun mä sanoin, mä ei ole käytä verbiä. Okei, sä unohdat. Sen takia mä haluan haastaten luhun. Okei, sä unohdat. Joo, käytä. No niin. Mulla on aina hyvä fiilis, kun käyn. Käy. Helsingissä. Kyllä. Joo. Okei. Okay. Mitä sä teet siellä? Kun syöt. On... Sä syöt. Yes, taimaalaisessa ravintolassa. Shoppailu. Okei. Shoppailu. Yes. Tukkaat shoppailusta. Hyvä. Mä shoppailen, koska tykkään. Siellä on tosi paljon vaatteita. Okei. Joo, eli kaupoissa. Joo, kaupoissa. Siellä kaupoissa on tosi, eli iso valikoima. Joo. Iso big, valikoima. What is it? Big? No choice. What is it? En muista. Valikoima. En muista minä englanniksi. Ootapa hetki pieni. Katon nopeasti. Valikoima englanniksi. Se on... yes, it is choice. Selection. Assortment. Eli kun on paljon erilaisia vaatteita. Teitä. Joo, valitse, iso valikoima. Joo, valitse minkä kyllä. Haluan. Joo. Kyllä. Sopiko minulle? Joo. Joo. Liianko iso vai liianko pieni? Voi vaihtaa, parautaa ensimmäisenä. Kyllä. On tosi paljon erilaisia vaatteita. Mm-hmm. Joo. Eli iso valikoima. Iso varikoima. Joo. Paljon erilaisia vaatteita, iso valikoima vaatteita. Jos sanoin iso valikoima, niin tarkoittaa kaikkia. Erilaisia, joo, paljon erilaisia, kyllä, valikoima. Ruoka, esimerkiksi iso valikoima. Oh. Ja tätä. Kaikenlaista löytyy. Uh-huh. Joo. Uh-huh. Everything what you... A lot of. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Entä sitten ravintola? Joo, kyllä siellä on paljon ravintola thaimalaisesta. Joo. Ja japanilaisesta. Hyvä. On paljon thaimalaisia. Uh-huh. Ja japanilaisia. Mitä? Miksi esestä? Koska paljon. Aa,
paljon. Loppisia. Monikossa, joo, partitiivin monikko, eli kyllä, kyllä. Ihmisiä, erilaisia, paljon, joo. Mutta jos mä sanoin japanilaisista, täällä on kuita, tykkään. Tykkään, pidän. Tykkään. Kyllä. I like. Joo, mistä? Okei, nyt mä kyllä. Kiitos. Kyllä. Hieno. Mitä japanilaisia? Kirjoja, kauppoja, mitä japanilaisia? Japanilaisia muus ravintola. Hieno, joo. Ravintoloita. Ravintoloita. Joo. Ravintoloita. Koska Moniko, joo kyllä. Joo, paljon. Kyllä. Paljon. Ravintoloita. Yksi kertaa mä syöpin siellä. Aha, vain kerran. Yksi, mä haluan koe. Ihan hyvin oikea. Joo. Koe ensimmäinen, joo. Japanilaisessa vai? Joo, japanilaisessa. Okei. Okay. Olen syönyt japanilaisessa. Ravintolassa kerran. Yksi kerran. Joo. Ei tarvi yksi. Ei kerran. Ei tarvi yksi kerran loppu. Joo. Joo, hienoa opettaja, tosi kiva. Joo. Kyllä. Joo, kerran. Tietää tekniikka. Sanoin. Joo, hieno. Joo. Hyvä. Kiitoksia. Lempi, tykkäätkö sä asua Suomessa? Totta kai. Mä tykkään paljon, koska itselleni mietti. Mä tykkään rauhallisesti maa. Joo, ja rauhallisesta maasta, anteeksi. Ja kaikkia siisti. Joo, kaikki täällä on siistiä kyllä. Ja kolmenne tykkää kaikkia arvoittaminen. Nyt en ymmärrä. Oikeudet arvoittaminen. Ai jaa, eli Suomi on tasa-arvoinen. Equal? Joo, kyllä. Joo, tasa-arvoinen. Kyllä. Kaikki ihmiset on tärkeitä. Kaikki. All people are important. Joo. Kaikki ihmiset on tärkeitä. Kyllä. Miehet, naiset, suomalaiset, maahanmuuttajat. Finns? How we can say Finns and immigrants, men and women. Yes. Kaikki on tärkeitä. Ei, not no, you're 50-50, but I mean everyone is important. I hope. Here. Joo. Okei. Okay. Kyllä, kiitos Lempi. Kiitos opettaja. Kiitoksia. Hyvä. Joo. Sitten katsotaan vielä. Yksi kysymys olisi, mikä on paras kaupunki maailmassa? Kuka haluaa puhua? Kuka haluaa? Mä haluan. Mikä sun nimi on? Kirill. Kirill. Tervetuloa. No niin. Joo. Mikä on sinusta paras kaupunki maailmassa? Kerropa. Minusta paras kaupunki on Porvoo. Suomessa siis. Joo, Suomessa. Entä koko maailmassa? Ei. Se on totta, koska minusta Porvo on todella rauhallinen ja hyvä kaupunki. Joo. Paras kaupunki maailmassa on Porvo. Asutko Porvossa, Kirill? En asu, mutta mä kävin Porvossa kaksi kertaa. Ja mä pidän sestä. Mistä? Anteeksi. Mä pidän
tästä kaupunkista. Hyvä. Kaupungista. Joo, Porvoosta, kyllä. Mä pidän on kirjakielinen sana, eli puhekielinen. Mä tykkään. Tykkään, joo. Joo, mä tykkään. Tykkään mistä? Tykkään Porvoosta. Kyllä, Porvoosta. Miksi? Koska Porvo on hiljainen, pieni, rauhallinen. Ja kodikas kaupunki. Kodikas. Eli onko sulla tämmöinen fiilis niin kuin kotona olla? Joo. Joo, okei. Okay. Tämmöinen turvallinen fiilis. Okei, okay. Joo. Ja, koska siellä ei ole paljon ihmisiä. Joo. Paljon elämiä. Joo. Rauhallinen. Kaupunki. Miten me sanotaan sun kanssa, että se on, siellä on niin kuin kotona olla. Siellä olla niin kuin kotona olla. Joo. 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 Siellä olla on niin kuin kotona olla. Eli tämmöinen turvallinen fiilis sulla on. Mitä sä sanoit viimeksi, anteeksi? En muista. Siellä ei ole paljon ihmisiä. Sorry. Joo, Porvoossa ei ole paljon ihmisiä. Missä ihmiset on? Asukkaita. Asukkaita, joo. Asukkaita, no okei. Okay, okay. Asukat on kotona. Joo. Yleensä. Kyllä. Joo, kaikki. No Suomi on tämmöinen rauhallinen maa kyllä. Että ei, no ehkä Helsingissä kyllä on paljon ihmisiä, mutta täällä esimerkiksi ei ole ulkona. No, yleensä illalla ei ole ketään. Joo. Nobody. Joo. Ei ole ketään, kyllä. Missä sä itse asut nyt? Sotkamossa. Sotkamo ei ole kaupunki, vai onko? Sotkamo ei. Onko se kunta? Joo, se kunta. Se on kunta, kyllä. Kajaanin väärässä. Joo, Kajaani. Mikä siellä on? Katinkulta. Katinkulta. Onko se, mikä se on? Onko se kylä? Ei. Katinkulta on. Se on tuota, se on kylpylä. Vuokatissa. Joo. Vuokatti siellä. Vuokatti ei ole kaupunki. Se on kylä. Like a village. Kylä. Vuokatti. Vuokatti on kylä? Kylä, joo. Ja Sotkamo on kunta, kyllä. Sotkamo on kunta, Suomen kunta. Joo. Ja sitten Vuokatti on kylä, Suomen kylä. Ei ole kaupunki. Yes. Sotkamossa mä kävin ehkä 3 kertaa, koska mä tykkään kylpylöistä. Uh-huh. Joo, ja mä kävin siellä Vuokatissa. Joo, se oli tosi kiva matka, viime matka. Luisteletko Vuokatissa? En. Mä vain käyn kylpylässä. Mä en osaa valitettavasti lasketella. En osaa lasketella. Ja sitten mä olen raskaana. Joo, kun mä kävin, mulla oli, en minä muista, ehkä 6 kuukautta tai 7 kuukautta. Joo, ei luistelua. Ei laskettelua. Joo. Kirill? Mitä muuta Porvoa?
haluatko muuttaa sinne? Kyllä, mm-hmm. ehkä ensi vuotta mä haluan käydä. Mä haluan mutta Porvooseen. Move. Yeah, to move. Joo. Haluaisin. Ehkä haluaisin. Ensi vuonna. Ensi vuonna. Mutta Porvooseen. Joo. Kyllä. Ja missä, jos sä muutat, missä sä asut? Jos muutat, missä asut? Jos muutan, mä asun vuokra-asunnossa. Okei, vuokralla, joo. Joo. Joo, vuokralla, kyllä. Etkö sä halua ottaa asuntolaina? Asuntolaina. Joo, haluatko ottaa asuntolaina pankista? Credit, asuntolaina? En tiedä. Ensin haluan vaikka kokeilla. Kokeilla to try. Joo. Katsoa, että onko se oikein hyvä kaupunki. Joo, kyllä. Hyvä. Eli muutta Porvooseen. Joo. Jos muutan, niin asun vuokralla. Vuokra-asunnossa, kyllä. Vuokra-asunnossa. Jeps. Hyvä. Tsemppiä. Kirill. Anteeksi? Tsemppiä. Tämä. Tsemppiä. Joo. Mikä se tarkoittaa? Hetkinen. Puhutko englantia? Joo. Kirill? Joo. Joo. Good luck. Onne. Kiitti. Joo. Good luck. Tsemppiä, kyllä. Kiitti samoin. Kiitos. Me ostettiin tämä talo viime kuussa. Oma kotitalo. Joo. Onneksi. Kyllä. Onneksi meillä on nyt talo, koska minä asuin vuokralla. Mm-hmm. Joo, ja vuokra maksaa paljon. Joo, niin. Joo, kyllä, se on kallis vuokra. Hyvä, kiitoksia sulle. No niin. Kiitos. Joo, ja mä luulen, että me lopetetaan nyt, kun mun vauva ehkä on herännyt. Nyt mulla on 4 lasta. 4 lasta nyt, joo. Onneksi. Kiitos, kyllä. 3 tyttöä ja poika. Joo. Ja vauva on 11 päivä vanha. 11 päivä. Se on tosi nuori. Se on tosi pieni. Vauva. Pieni. Se on tämmöinen niin kuin nukke, like a doll, baby born. Tosi pieni. Joo. Tämmönen. Sen nimi on Helmi. Helmi. Onko hän tyttö? On tyttö, kyllä. On tyttö. Joo. Mä näytän, mitä se tarkoittaa nimi. What it means. Pieni hetki. Helmi. Coral. Joo. Se on tämmönen tämä. Semchuk. Kyllä. Joo. Kyllä. Joo. Mutta mä menen hoitamaan nyt mun vauva. Ja me nähdään ensi sunnuntaina. Tervetuloa. Kiitoksia. Kiitos teille. Kiitos, heipä. Kiitos. Kiitos.
Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.